On aikainen aamu, vuoksis jäädä en saanut, aamun tuuli tunkenut puseroon. Sinä sinne jäit märämmin tässä näin, kun hiiret tunki otsikkoon. Niin pitkään matka, ei polveni kanna, en voi käpertyä kostekoon. Sen seitsemän seppää päässäni takoon, kun saapasta pistän mä maantien rakoon. Sinä sinne jäit, mä kuljen tässä näin, ja sairastelen ikävää. Sinä sinne jäit, mä kuljen tässä näin, ja voivottelen elämään. Perille saavuin, miltei tyhjennen kaavuin, toivon tajuntani katoaa. Vielä viimeisen hetken palaan unessa retkeen ja jälleen jalat vaeltaa. Se seitsemän seppää päässäni takoo, kun saapasta pistän mä maantien rakoon. Oli aikainen aamu, jokses jäädä en saanut, aamun tuli tunkenut museroon. Kädet munissa kuljen ohi paketti. Soiden lato meren mä nään, kotikylän nää. Sinä sinne jäit, mä kuljen tässä näin, ja sairastelen ikävää. Tyttö kirjoittaa kynä sauhuten, niin antoi 7 pistettä. Sinä sinne jäit, minä rämmin tässä näin, vai miten se oli, kun poika sanoi, no tässä olit, minä rämmin tässä näin. Sillä oli jännä semmoinen kiehtova tapa kyllä laulaa, ja tähän aiheeseen vallan sopiva tumma perussävel koko hommassa. Jotenkin tykkäsin sitä, mutta jotenkin mä toivoin siihen enemmän semmoista toiminnallisuutta kuitenkin. Että, en tiedä, 7. Tuossa tilanteessa toimita. On vähän vähissä. No, mä ajattelin juuri päinvastoin, että jos ajattelee näitä sanoja, niin jos yöjalasta tulee, niin silloin ei marssi noinkaan reippaasti. olisi pitänyt vaihtaa joko sanat taikka sävellettä. Jotain falskia oli tässä. Klasu. Minä niin myöskin koen tuon laulajan persoonaisena, vaikka hänellä on taas vähän eri mokelustyyli, mutta siitä kuitenkin saisi selvän. Ja sitten tämä soitto oli vastaavaa. Bändi toimi samalla kuin laulaja, että se oli siinä hauska. Se oli semmoista pätkittäistä ja kun laulu loppui, eläm dun dun. Sitten lähti hirveä touhu päälle ja sitten taas pysähtyi ja sitten laulettiin. Tämmöisistä äkkijyrkistä pätkistä, että se kyllä sopi siihen. Ja soolot myöskin semmoisia simppeleitä, mutta niin, se sopi. Hyvä. Maria, tykkäs sä olit. Joo, tykkäsin. Mulla tuli tuosta musiikista mieleen Creedence ja se on aina positiivista. Niin, kieltämättä, joo. Sitten Blue Creedence. Creedence Blues. Joo, sitten ääni oli mukavan rosonen ja sitten musta on kiva, että on ruvennut syntyä tämmöistä uutta suomalaista rock-lyriikkaa, että kaikki ei ole niinku rakkauslaulu eikä tuommoista, vaan niin puhutaan asioista niin kuin ne on. Musta tämä oli justiin sitä, että tässä oli juuret, kun Latomeri oli ja
siinä oli tämä maakunnallinen maisema niin vahvasti mukana. Tarkoittiko se tällä pakettisuo, siis suo, joka on pistetty pakettiin? Joo, niin. Joo, kaikki oli siellä pakettiin. Joo, kaikki hyvin, kun saisi selvää. Mutta mä en saa selvää, että onkohan kuulossa vika sitten. Mutta alku oli musta hyvä, tuli jännä assosiaatio, että lähdetään Pieksämäeltä Resinalla Joensuuhun. Ja en tiedä miksi. Ja sitten laulaa, että voivottelen ylämää, kun tarkoittaa voivottelen elämää, eikö niin? Niin. Mutta hän laulaa voivottelen ylämää. Ja musta se on uskomatonta, että, siis, että kun ollaan studiossa ja tehdään levyä, että kuka on se päävastaaja siellä itse asiassa. Että saatais vähän sen. Tässä on mun käsittääkseni ollut Janne Louhivuori tuottajana. Niin. Ja... Et sä ottais vähän selvempää. Tää on tää bändi semmonen kun... Onks Pirkko puhunut jo? Säppi. Se on, siinä on Pohjanmaan poikia kyllä. No, huulet säpissä kyllä sitten. Mulle vaan on siis uusi käsite pakettisuo. Mä oon oppinut käsitteen pakettipelto, mutta pakettisuo. Sulla on paljon oppimista. Joka päivä jotain. Korvauksen. Joo, mä katsoin, jos mä löydän tarkempia juttuja täältä vielä näistä mun papereista, niin mä hukkasin ne viimeiset. Louhivuori on tuottanut. No hyvä on. Niin, Hakasalo on tehnyt sävellykseen Seppo Hakasalo ja sanat, ja Kyösti Kattilakoski hänen kanssaan. Ja tää on semmonen, ne on pohjanmaalaisia grobiaaneja, tosi isoja jätkiä. Kyllä ollaan, että siinä on jotain huimaa kyllä. Se sai, 33 pistettä. Mm. Ja seuraava laulu.